No niin. Otetaan sitten turnauksen päätös ja palkintojen jatko. Tämä on aika yksipuolista sieltä, kun täällä on vaan niin kuin hyvin peräänkunnallista palkintoa. Tämä on kohtuullinen pala. Teillä oli jäsenten välinen näkökulma. Liian iso. Panna vähän takaa. Aloitetaan sitten. Rossiset, mitä nyt menee Hard Rock Team X0, vai millä nimellä? X0. Tää taas tänne hallitse. Joo.